Moi ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Viime perjantain videosta, kun mä puhuin Justin Bieberistä ja sen niistä Illuminati-jutuista, niin sit tykätiin tosi paljon, niin mä ajattelin tehdä nyt tänäkin perjantaina uuden videon. Ja mä koitan ottaa tän tavaksi, että tekisin joka perjantai tämän tyyppisen videon, koska näytti siltä, että porukka tykkäs, niin why not? Jos et ole vielä nähnyt sitä viime perjantain videoa, missä mä puhuin Justin Bieberin musiikkivideosta, niin kannattaa ihmeessä käydä kattoo. Ja tällä videolla mä ajattelin puhua, missä se muistakaan kuin Queen Bee, Beyoncé. Voisi aloittaa ensinnäkin sillä, että kuka kutsuu tai antaa ihmisten kutsua itteensä nimellä Queen Bee. Ja ratkaa, kun mäkin olisin silleen. Moi, tervetuloa tähän uuden videon pariin. Mä olen YouTuben kuningas Joona, ja tässä videossa me puhutaan Beyoncesta. Tai en mä tiedä, vähän outoa jotenkin. Varautukaa, että tää video saattaa olla tosi tämmöstä foliohattusta sellaisille ihmisille, jotka ei yhtään edes käsitä, mikä tää Illuminati-juttu on ja tälleen. Ja niin kuin mä oon viimekin videossa sanonut, että mä itekään oikein tiedä, että uskonko mä Illuminatiin vai en. Mutta ainakin mun mielestä nämä jutut on ihan mielenkiintoisia ja vähän epäilyttäviä. Ja varsinkin Beyoncen kohdalla oikeasti näitä juttuja löytyy niin paljon, että mä en todellakaan saa tähän videoon edes kaikkia kerrottua. Että jos tykkäät tästä Beyonce-aiheesta, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa, niin ehkä mä teen lisää Beyoncesta näitä juttuja. Aika moni tämmönen, jotka uskoo näihin Illuminati-juttuihin, niin uskoo, että niinku Jay-Z on niinku koko tämän Illuminatin se päätyyppi. Ja että niinku Beyonce on niinku Queen Bee, että se on niinku Queen of the Illuminati, eli niinku Illuminatin kuningatar. Ja niin kelattaa, mitä Beyoncé laulaa sen yhdellä biisillä. Ja anteeksi tää mun englannin kielen taito, mut nyt tulee. I know when you were little girls, you dream of being in my world. Don't forget it, don't forget it. Respect that. Bow down, bitches. Mä tiedän, kun te olitte pikkutyttöjä, te unelmoitte olevanne mun maailmassa. Älkää unohtako sitä, älkää unohtako sitä. Arvostakaa sitä. Bow down, ämmät. Niin, en mä tiedä, mitä se tuolla biisillä haluaa sanoa. Et niinku meidän pitäis respektaa sitä, Queen Beetä, Queen of Illuminati, ja niinku polvistuu sen eteen. En mä tiedä, vois oikeastaan sanoa, että aika moni varmaan onkin polvistunut sen eteen, koska kaikki on, oh my god, Queen Bee, oh my god, Beyoncé on niinku goals, Beyoncé on niin, oh my god. Niin, en mä tiedä, ehkä sen tarkoitus on sit niinku käynyt toteen. Muutenkin Beyoncé on tosi monissa videoissa, niinku musiikkivideoissa, kaikissa tällaisiin, tosi semmosessa niinku Queen-asemassa, niinku se niinku selvästikin haluaa laittaa itsensä muittensa yläpuolelle. Mä en ehkä sano, että se välttämättä itse haluaa olla muitten yläpuolella, mutta ne, jotka ohjailee Beyoncé, eli Puppet Masters, eli mä puhuin tästä siinä Justin Bieberinkin videolle, että mä uskon itse ehkä enemmän, että jos tää olisi totta, niin nämä julkikset on semmosia vähän kuin semmosia räsynukkeja näille joillekin Puppet Masterille, jotka sitten ohjailee niitä ja haluaa laittaa näitä viestejä ihmisille. Eli periaatteessa ne, jotka on siellä Illuminatiin huipulla, jotka haluaa saada koko tämän New World Agendan tapahtumaan. Ja just jonkun vaikka MK Ultran avulla ne tekee näistä julkiksista semmosia mind control victim, eli niinku mielenhallinnan avulla. Tekee niissä semmosia, että ne itse ymmärrä näitä, ja sit ne pystyy tuomaan näitä niiden kaikkia juttuja näihin musiikkivideoihin yms, ja mainostaa vähän niinku sitä niiden New World Illuminati agendaa. Tämä en oikein tiedä, mut jos te ette tiedä, mikä on MK Ultra tai New World Order, niin mä oon tehnyt niistä kummasti aiheista videot mun kanavalle, niin kannattaa mennä kattoon, niin mä selitän niistä vähän enemmän noista asioista, niin ehkä sitten valkenee teille, mitä mä tarkoitan. Beyoncélla on tämmönen mainoskampanjakin, missä se on tälleen niinku tosi joku kuningatar, ja sit se niinku tulee tuolta tonne huoneeseen, ja sit siinä on tommonen joku jokeri tai joku tommonen tyyppi, myös siinä musiikkivideolla. Tämmöset, jotka uskoo Illuminatiin, ne just uskoo, että tässä videolla näytetään se, kuinka Beyoncé on noiden Puppet Mastereiden niinku tommonen puppet. Ja et tossa videossa, kun on tollanen jokeri, niin se vähän niinku ohjailee Beyoncéa, ja sit Beyoncé on silleen ja sit Beyoncé on niinku queen ja tälleen, mut et periaatteessa se ei ite päätä sitä, vaan et se on niinku tehty vähän niinku sellaiseksi queeniksi. Mä en osaa oikein selittää, mut siis mä laitan tähän klipin siitä videosta, ja mä yritän siihen samalla niinku sit jollain teksteillä selittää niinku tän jutun esille.
Jossain musiikkivideoissa ja live-esiintymisessä on muutenkin ihan sikana näitä One Eye Symbol Illuminati-juttuja ja 666-merkkiä. Se on varmaan oikeesti yksi julkis, milloin niinku näitä eniten. Ja itse asiassa Tyra Banks kysyy Beyoncélta yhdessä haastattelussa, että mikä se tää merkki on. Ja sit Beyoncé on vaan, se on vaan joku tämmönen Rockwell, joku signaali, minkä se tekee Jay-Zille. Mut oikeesti, kuka uskoo tommoset bullshittia? Put it in Crazy in Love, and then in your new song too, what is like, he's like me and my boo, but he doesn't say boo, and you do that? Is that a sign for your name or something? What is that? That's the Rockefeller sign. Oh, the look diamond. At me. I'm so... It's okay. Oh my God, I'm like so not hip right now. Like, what's that, Beyoncé? What is that? I'm sorry. Jay-Z, okay. I'm sorry. Yo, what's up, Jay? He's gonna be happy to see you throwing it up. That's nice. So who gets... Ja minkä takia tommosetkin symbolit, niinku niitä halutaan laittaa niin paljon kaikkiin musiikkivideoita olen piilottaa sinne. Ei pelkästään Beyoncé, vaan tosi monien muidenkin julkisten musiikkivideoilta. Niinku, minkä takia se vitun kolmio ja vitun 666-merkki on saatava sinne, niin se on vitun outoa. Voin koittaa laittaa tähän semmosen pikkukoosteen, että missä kaikissa tilanteissa Beyoncé on näyttänyt tätä sen merkkiä. Mun mielestä yksi mielenkiintoisimpi juttu, mikä Beyoncé biiseissä on tää biisi Run the World, sit suluissa Girls. Koska jos miettii, että ton biisin kuuntelee kokonaan ilman sitä Girls-sanaa, mä ymmärrän, että toi niinku feministinen biisi ja toi niinku on silleen, että pitäisi saada tasa-arvo tytöille ja toi niinku kannattaa sitä. Mutta jos tos biisistä kuitenkin poistaa sen sanan Girls, niin toi biisi saa oikeesti tosi niinku erilaisen merkityksen ainakin mun korville, koska kuunnelkaapa nyt. Elikkä periaatteessa se laulaa tossa mun mielestä, tai niinku mä voisin kuvitella ton biisin myös silleen, että se laulaa tossa, että Who Run the World, Illuminati periaatteessa ja New World Order, noi kaikki, jotka on kaiken takana. Ja sit siihen vielä mun mielestä toi on jotenkin tosi freak kohta silleen, että okei, joo, se laulaa siinä niinku, että sä teet ihan mitä vaan mun takia, elikkä sä teet ihan mitä vaan naisten takia, wuhuu, feministit, wuhuu. Mutta jos miettii tota biisiä, niin You do anything for me, niin periaatteessa toi You do anything for me vois kannassa kuvitella silleen, että me ihmiset tehdään ihan mitä vaan Beyoncén, Illuminatin, New World Orderin ja uuden maailmanjärjestyksen ja noitten takia. Ja Beyoncé on useampia kertoja livenä esittänyt tän, ja niissä on aina ollut vähän kummallisia juttuja, ja varsinkin tässä yhdessä live-esiintymisessä se niinku on tommosen niinku ison screenin edessä, ja siellä tulee kaikkea tommoset symboliikkaa sit se niinku on siinä edessä, mä näytän kohta, niin tossa on ihan sika paljon kaikkea symboliikkaa, minkä voi ajatella vähän monella eri tavalla. Mut mä laitan taas tähän semmosen pienen videopätkän siitä. Mut mun mielestä siinä niinku periaatteessa kuvastetaan sitä, että kuinka niinku New World Order on tulossa niinku haltuun periaatteessa.
Mut joo. Tässä oli tämmösiä muutamia juttuja nyt Beyoncesta. Näitä on oikeesti ihan sika paljon lisää. Niin, mun oli tosi hankala tehdä tätä videoa, kun mä olin silleen, että mistä mä nyt kerron tässä videossa. Että mä vaan niinku haluaisin vaan kertoa kaikki jutut. Jos teitä kiinnostaa tämän Beyoncéhen lisää, niin pistäkää kommenttia, tykätkää tästä videosta, niin mä tiedän. Ja toivottavasti muutenkin tykkäsitte tästä videosta. Ja mä en varmaan tehdä useammin perjantaisin nyt tän aiheisiin videoita. Niin jos sä oot joku uusi katsoja siellä ja sä et oo tilannut vielä mun kanavaa, niin kannattaa ihmeessä tilata, niin sä sitten saat myös tietää, kun näitä videoita tulee lisää. Ja jos sä et oo vielä kattonut mun muita salaliittoteoria-videoita, mitä mulla on itse asiassa aika paljonkin mun kanavalla, niin mä jätän tähän mun outron kohdalle semmonen erillinen video, ja siinä on semmonen lista, missä näkee mun kaikki muut salaliittoteoria-videot, niin kannattaa ihmeessä mennä katsomaan. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta ja nähdään taas ensi videon parissa. Siihen asti. Näkemiin. Tchuu.